SPV-valmentaja Jori Isomäki, teillä tuplaviikonloppu huipentuu tänään Oulussa niukkaan voittoon. Ihan ensimmäiseksi onnittelut voitosta ja mitä jäi käteen tästä tämän vuotta? Joo, kiitti. Oli vaikea peli taas tänään ja ehkä se teki meille tästä vaikein, että ei ihan osuttu noista maalipaikoista niin kuin oltaisiin haluttu. Ja totta kai niin Nolsin maalivahti pelasi huippupeliin ja sitten kun se menee maalin peliksi, niin onhan se pienestä kiinni. Ja tänään ylivoima onnistui, mikä meillä on ollut huonoa, niin saatiin sinnekin sitten onnistumisia. Teillä viikonloppu oli varsin onnistunut eilen kovapäänahkaklassikista ja tänään sitten aina vaikeassa kastelissa täydet 3 pistettä mukaan. Niin mikä erityisesti onnistui tänä viikolla? Se on aika semmoinen kokonaisvaltainen pelaaminen, että me ollaan tehty aika hyviä otteluiden tiettyjä osia tähänkin mennessä, mutta nyt tavallaan saatiin se keskittyminen pysymään sen 60 minuuttia. Ja kyllä me puolustetaan hyviä, totta kai meilläkin maalivahtipeli onnistui hyvin. Että sanotaanko semmoinen viikonloppu, mitä ollaan jo odoteltu vähän pidemmän aikaa, koska kesä vedetty hyvin ja tavallaan sitä palloistakin harjoiteltu ja siinäkin onnistuttiin, niin tämä on niin ainakin meikäläisellä ollut semmoinen juttu, että tätä odotellaan ja toivon, että tästä pystytään samalla tavalla myös jatkamaan. Ja totta kai koulussa ollaan, niin koti yleensä haluaa vielä kuulla sun ajatukset, että minkälainen joukko on nyt tämä uudistunut Ols? Kyllä Ols on pirteä joukkue ja sanoisin, että se mitä Ols tänään niin kuin näytti kolmannessa erässä, niin Olsin kannattaa jatkaa. Eli jalkaa riittää, henkilökohtaista taitoa riittää ja semmoista raikkautta riittää tuossa Olsin joukkueessa. Että toi joukkue minun mielestä ei kannata paljon mitään passiivista peliä, vaan antaa mennä vaan, niin kyllä niitä pisteitä rupeaa tulemaan. Päätetään tähän tämä haastelu ja päästään sut ja koko joukkoja kotimatkalle. Kiitoksia Jori. Kiitti. Kiitti.